Kellomopi-äpillä työajan kirjaus, seuranta, hyväksyminen ja laskuttaminen ovat pitkälle automatisoituja. Kellomopi-äpillä saadaan kirjattua työtunnit työlle reaaliaikaisesti jo työkohteessa älypuhelimella tai tabletilla. Kirjaukset siirtyvät automaattisesti järjestelmään ja heti työn valmistuttua tiedot ovat valmiina käsiteltäväksi työajan laskutuksen sovelluksessa. Leimausnäkymässä voidaan valita työnumero, jolle leimaus halutaan kohdentaa. Työnumeropoimintaa voidaan rajata suodatinpainikkeen kautta. Kohteesta voidaan valita sovellus, jonka työnumeroita halutaan noutaa. Leimattavalle työlle voidaan haluttaessa valita myös työn seloste. Järjestelmään voidaan perustaa valmiiksi yleisimpiä työn selosteita poimittavaksi leimaukselle tai kirjoittaa tieto suoraan kenttään. Myös valmiiksi tehtyjä työn selosteita on mahdollista muokata ennen siirtämistä leimaukselle. Valittu tai kirjoitettu työn seloste siirtyy leimaukselle sekä työajan laskutuksen tapahtumalle automaattisesti. Tunnit laskutetaan valinnalla saadaan automaattisesti syntymään tapahtuma työajan laskutukseen. Leimausnäkymässä näytetään ne vaihtoehdot, jotka on perustettu organisaatiolle kellon asetuksissa. Eli näytettävät vaihtoehdot leimauksille kukin organisaatio voi määrittää omien tarpeiden mukaiseksi. Kun työkohteessa on valmistunut tai päivä leimataan päättyneeksi, napsautetaan työn lopetuspainiketta. Työn lopetus merkitsee työajan kirjauksen automaattisesti valmiiksi, jolloin järjestelmä luo työajan laskutukseen tapahtuman, jota voidaan tämän jälkeen jatkokäsitellä laskutuksen puolella. Laskutustapahtumaa saadaan luotua työajan laskutukseen myös ilman työnumeroa. Esimerkiksi tapauksissa, joissa henkilö ei tiedä työnumeroa tai työtä ei ole vielä perustettu järjestelmään. Silloin laitetaan tunnit laskutetaan valinta päälle, mutta työnumerokenttä jätetään tyhjäksi. Henkilö voi kirjata työn selosteeseen tietoa tehtävästä työstä helpottamaan laskutuksen käsittelijää kohdentamaan työ oikein ja tämän jälkeen tehdään työn aloituksen leimaus. Nyt syntyy aloitusleimaus avoimelle tapahtumalle. Selainpohjaisessa työajan laskutussovelluksessa voidaan kohdistaa avoin tapahtuma oikealle työlle sekä tehdä muut tarvittavat lisäykset, kuten tuotteet, jotka työlle lisätään. Työtehtävät välilehdellä näytetään käyttäjälle kohdistetut työajan laskutukseen luodut tapahtumat. Oletuksena näytetään kesken tilassa olevat tapahtumat. Suodatinpainikkeen takaa voidaan tehdä lisää valintoja. Tapahtumalle on valittu työ, se näytetään työtehtävät tiedoissa. Jos työlle on määritetty asiakas, saadaan asiakkaan puhelinnumero ja sähköposti näkyville ja napsauttamalla linkkiä päästään joko soittamaan asiakkaalle tai lähettämään sähköpostia. Työ voidaan aloittaa napsauttamalla Start-painiketta. Mikäli päivän aloitusleimausta ei ole vielä tehty, se voidaan tehdä tässä yhteydessä. Tarvittaessa on mahdollista käynnistää ajantallennus yhtäaikaisesti useammalle työlle. Laskutustapahtuman tietoihin päästään muokkaa-painikkeesta. Työvälilehdeltä nähdään työhön liittyvät tiedot. Asiakastiedot löytyvät asiakastiedot välilehdeltä sekä tuotteet välilehdellä nähdään tapahtumalle mahdollisesti jo lisätyt tuotteet. Tiedoissa näytetään tuotteet, jotka on lisätty tapahtumalle joko selainpohjaisessa työajan laskutuksen sovelluksessa tai mobiiliäpissä. Tuotteista saadaan katsottua joko suppea tai laaja näkymä. Tarvittaessa Kellomopi-äpin puolella voidaan lisätä tuotteita joko syöttämällä tiedot manuaalisesti tuotekenttiin tai poimimalla tuote tuoterekisteristä. Tuoterekisteriin voidaan myös perustaa tuotteita, joihin on määritetty työntekijälle maksettava korvaus. Tällaisia tuotteita voivat olla esimerkiksi matkakulukorvaus. Tuotetietoihin määritetään maksettava korvaus ja määrään annetaan esimerkiksi ajettujen kilometrien määrä.
Mikäli Palkkaparon on käytössä, korvaustuotteen tiedot saadaan automaattisesti siirtymään myös henkilön palkkalaskelmalle. Jos kilometrikorvaukset maksetaan näin tuotekorvauksien kautta, tulee muistaa matkasovelluksessa tallentaa lain vaatimusten mukaisesti ajopäiväkirjatietoineen. Laskutustapahtuma voidaan myös merkitä valmiiksi kelloäpin puolella. Napsautetaan valmis-painiketta. Mobiilisovelluksen puolella voidaan myös luoda uusi laskutustapahtuma napsauttamalla uusi painiketta. Tämän jälkeen voidaan tallentaa työtiedot, kuten poimia esimerkiksi työnumero, antaa asiakastiedot. Asiakkaat ovat poimittamissa suoraan rekisteristä sekä lisätä tarvittavat tuoterivit tapahtumalle. Tallennettaessa tapahtuma lisätään kyseinen luotu työajanlaskutuksen tapahtuma tarkisteltavaksi myös selainpuolelle. Tällä videolla kävimme läpi Kellomobi-appin perustoimintoja. Kiitämme mielenkiinnosta NetParon sovelluksia kohtaan.